tänään Ostan asuntoja podcastissa. Vuorossa on vieläkin normaalista poikkeava jakso, jossa Harri haastattelee vierasta. Tänään Harri on nimittäin Marttiina Akreeniuksen tenttipenkissä. Marttiina esitti Harrille 12 kysymystä asuntosijoittamisesta muutama viikko sitten ja nyt tämä keskustelu tulee kaikkien ostan asuntoja podcastin tilaajien kuunneltavaksi. Viikon päästä olisi tavoite palata normaaliin haastatteluformaattiin. Toivottavasti tykkäät ja saat jotain irti tämänkin viikon erikoisformaatista. Vuokraovi on suosituin vuokrasuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. vuokraovi.com Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä halu. Julkisesta myynnistä on yhä vaikeampi löytää tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita. Sijoitusasunnot.comilla on tähän ratkaisu. He ostavat kokonaisia kerrostaloja ja jalostavat niistä sijoittajalle optimaalisia asuntoja. Tukkualennusten ja kustannustehokkaiden toimintamallien avulla he voivat tarjota asuntoja alle markkinahinnan. Asunnot myydään sijoittajalistan kautta ilman välittäjiä ja muita välikäsiä. Mikäli etsit kassavirta positiivista sijoitusasuntoa, käy liittymässä sijoitusasunnot.comin sähköpostilistalle ja saat tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com mutta joo, hei, aloitetaan. Mulla on ihan tällainen kysymys alkuun, kun että asunto sijoittaa vaiko ei asunto sijoittaa? Yleisesti asunto sijoittaminen, niin kuin kaikenlainen sijoittaminen ja säästäminen, mutta asunto tietysti mun silmälasien kautta katsottuna, niin mä löydän ne kirjat, joissa kerrotaan, että valtaosa vaurastuneista ihmisistä, jotka on pitkäjänteisesti sijoittanut ja vaurastunut, niin sieltä taustalta löytyy kiinteistösijoittamista, asuntosijoittamista. Eli pitkällä aikajänteellä asunnot tuppaa olemaan, tai on ainakin tähän asti ollut tällainen inflaatiosuojaa tarjoava omaisuuslaji, mutta kun sitä vähän enemmän harjoittaa ja vähän enemmän sijoittaa, niin sieltä löytyy lisäksi erilaisia tuoton elementtejä, kannattavuuden elementtejä, jotka toimii erilaisissa syklivaiheissa eri tavalla. Välillä tulee tuottoa yhtä kautta ja toiselta puolelta tuotto vähän heikkenee ja sitten kun jotain muuttuu, niin tuotto kääntyy toiselle puolelle, mutta tuottoa tulee tavalla tai toisella, jos vaan suurin piirtein se sijoitus on tehty oikein ja malttaa antaa ajan kulua. Hidas tapa rikastua oikein tehtynä suhteellisen varma tapa vaurastua. Mm, toi onkin hyvä. Hyvä tiivistys. Mitä sitten, kun nostitkin just tuon esiin omalla tavalla, jos miettii näitä ihmisiä, jotka ovat vaurastuneet ja heillä on juuri tätä usein myös sijoittavat asuntoihin, niin sijoitatko itse osakemarkkinoihin tai sijoitatko mu muullakin tavalla? Vai ja sitten myös toi, että miten se eroaa omalla tavalla, jos miettii sitä, että hei, että mä sijoittaa asuntoihin vai rupeisiksi me sijoittaa vaikka vaan osakkeisiin tai rahastoihin tai mitä tahansa? Mä oon ihan nuoresta pitäen tykännyt olla tällainen yrittelijäs, mutta mä en koskaan silloin keksinyt mitään yritysideaa. Eli mä olin yrittelijä ja yritin aina löytää erilaisia mahdollisuuksia, tilanteita, missä mä voin omaa aikaani myydä ja sitä kautta tienata rahaa ja Olin sitten systemaattinen tai suunnitelmallinen tietyllä tavalla kurinalainen, että ne mitä yli jäi, tai pistin aina tietyn määrän sivuun ja sijoitin, ja saavutin oikeastaan taloudellisen riippumattomuuteni pääsääntöisesti tai primääristi osakesijoittamisen kautta. Mm. Asunnot on aina kiinnostanut. Mä oon rakentamistalouden diplomi-insinööri koulutukseltani, Eli kaikki rakentamiseen liittyvät asiat on ollut aina mua kiinnostavia. En ole alalla tehnyt päivääkään varsinaisesti palkkatöitä, mutta asunnot on aina kiinnostanut ja ne oli sitten alkuun sellaisia omien asuntojen remonttia sisustamisprojekteja, joista sitten huomasi, että miten se asuntojen arvo kehittyy ja kun silloin asuntoja ostelemaan näytöille meni, niin silloin ei ollut niin kuin flippaajia siellä näytöillä katselemassa, niin omistusasunnon ostin itselleni ihan täysin pommikuntoisen ja se sitten tuli siinä remontoitua, niin opin sitä kautta vähän, että miten tämä asuntojen arvon luominen, miten se käytännössä toimii, mutta varsinainen muutos oli vasta sitten siinä finanssikriisin aikana, kun olin tällaisen taloudellisen riippumattomuuteni jollain tavalla saavuttanut ja osakesalkussa alkoi käymään semmoisia ilmiöitä, että ei tiennyt oikein, että kun yhtenä vuonna keväällä melkein kaikki salkussa olevat yhtiöt jätti osingot maksamatta tai leikkasi osinkoja, hmm. siinä oli vähän semmoinen orpo-olo, että kuinka monta vuotta tässä voi niin kuin, tämä taloudellinen vapaus säilyä, kun ei ole tietoa, että tuleeko vuoden päästä niitä osinkoja, joita pitäisi sitten jakaa 12 kuukaudelle ja niiden avulla sitä vapauttaa. Niin kuin, vapaudestaan nauttia, niin silloin tuli semmoinen ajatus, että tällainen kuukausittainen kassavirta, niin se olisi mukava, mukavampi, mielelle rauhallisempi omaisuuslaji, että tulisi näitä vuokratuloja vähän enemmän sinne rahavirtojen joukkoon kuin mitä silloin siinä vaiheessa, kun pääosa oli vielä osinkotuloja. Siitä se lähti sitten mulla reilummin kasvamaan ja se painopiste siirtymään, että hei, muahan nyt. Kun oikeasti nämä asunnot olikin se juttu, mikä mua innostaa ja aloin ymmärtämään paremmin ja paremmin, että mistä kaikista sitä tuottoa siinä asuntosijoittamisessa tulee, niin hmm. siinä kohtaa sitten painopisteet vaihtuivat ja asuntojen määrä salkussa alkoi kasvaamaan ja sitten kun finanssikriisin aikana tuli kuitenkin ostettua vielä niitä tuttuja osakkeita sieltä aika hyvillä hinnoilla, niin siinä 2000... 2015, 2016, 2017, niin rupesi näyttää siltä, että nyt on aika hyvät tuotot jo tässä toteutuneet ja alkoi tuntumaan, että turvamarkkinaalit oli vähän pienempiä ja samanaikaisesti se asuntosijoitustoiminta oli kehittynyt sellaiseen, että siellä rupesi näkymään erinomaisia sijoitusmahdollisuuksia alle markkinahintaisia diilejä enemmän ja enemmän, niin mulla kävi aika luontevasti, että osakesalkku alkoi tyhjenemään ja niitä pääomia meni sitten niihin omarahoitusosuuksiin, kun se asuntosijoitussalkku alkoi kasvamaan. Mm. Mutta missään vaiheessa en ole, ei ole ollut tarvetta asettua sellaiseen asemaan, että pitäisi esittää viisasta ja julistaa joku omaisuuslaji ylivoimaseksi johonkin toiseen omaisuuslajiin verrattuna. että Kyllähän tässä asuntosijoittamisessa, varsinkin suorassa osta- ja pidäasuntosijoittamisessa, mikä tavallaan sitten oikeasti on sitä asuntosijoittamista. Että jos asuntorahasto on sijoittaa, niin se on rahastosijoittamista. Tai mm, jos riitteihin sijoittaa, niin se on sitten osakemarkkinoilla, pörssissä ostetaan riittejä. Ja ei tämä kaikille sovi. Tässä on paljon sellaista mahdollisuutta tehdä omin toimenpitein sitä tuottoa, mutta sen mahdollisuus nimenomaan tarkoittaa sitä, että on paljon aktiivisempi kuin osakesijoittajana edes pääsee olemaan. Mm. Tuosta tulikin paljon kysymyksiä, kiinnostaa, kiinnost, on tosi kiinnostava aihe kyllä. Mutta mä palaan tuohon ihan sen verran, että eikö ollut niin, että sä, sun ensimmäinen se asunto tai minkä sä ostit, niin se oli 2003, eikö vaan? Luin ehkä tuolta verkkosivulta. Joo, se on sellainen, johon voi selkeästi sanoa, että tämä oli sijoitus, ensimmäinen sijoitusasunto, että näin jälkikäteen, jos oikein rupeaa sitä analysoimaan, niin ehkä se mun asuntosijoittamisajattelu perustuu siihen, että 80-luvun lopussa niin kaikki sanoi, että osta oma, vaan hullu maksaa vuokraa. Ja mä asuin siitä 80-luvun lopusta, niin 90-luvun puolivälille. Asuin vuokralla sen takia, kun mä ajattelin, että vain hullu ostaa asunnon niihin hintoihin ja fiksu maksaa vuokraa. Ja siinä tuli se suomalaisten asuntojen viimeisin hintojen romahdus, kun siinä mun vuokraus, vuokra-asumismuotovalinnan aikana, niin asuntojen hinnat Suomessa tippu kaupungeissa 50 prosenttia, eli mä pääsin sitten ostamaan sen omistusasuntoon 90-luvun puolivälissä hintaan, josta jäi mulle vielä kaikkien vuokran maksujen jälkeenkin, niin jäi vielä se päätös reilusti plussan puolelle, ja olin toki sitten sijoittanut osakkeisiin koko, koko sen 90-luvun alkupuolen, että. mutta että sellainen varsinainen Ostopäätös, että nyt ostan tuosta asunnon, jonka laitan heti vuokraustoiminnan käyttöön, niin se on ollut tosiaan siinä 2000-luvun alkupuolella 2003 vai 2004 jossain siinä kohtaa. Yes. Flatko on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatko sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatko.fi. Paljon sä sitten omistat asuntoja tänä päivänä tai juurikin näitä sijoitusasuntoja? Toi on hyvä kysymys ja mulla, niin kuin varmaan monella muullakin, niin oli siinä alussa sellainen tavoite, että niitä asuntoja, sijoitusasuntoja mitattiin ovien lukumäärällä. Eli kun oli viisi ovea, niin oli jo aika kova sijoittaja ja sitten kun sen sai tuplattua kymmeneen oveen, niin oli jo tosi kova sijoittaja. Sitten kun huomasi, että siellä Helsingissä on yksi ovi ja jossain keskikokoisessa kaupungissa on viisi ovea ja sen yhden Helsingin oven markkina-arvo on sama kuin niiden, niiden keskisuuren kaupungin viiden oven markkina-arvojen summa, niin se oli vähän ensimmäinen sellainen asia, että se nyt ei ole ihan niin automaattisesti pelkästään hyvä mittari se, että kuinka monta sijoitusasuntoa on sitten seuraava vaihe tuli siinä, että kun perusti osakeyhtiön ja alkoi harjoittaa sitä asuntosijoittamis- ja vuokraustoimintaa sieltä osakeyhtiön kautta, niin ne ei nyt varmaan vielä voi laskea suoraan omiin omistuksiinsa, vaikka ne osakeyhtiön asuntoja onkin, mutta jos se omistaa 100 prosenttia sen osakeyhtiön. Mutta sitten seuraava tapa on se, että jossain kohtaa, jos lähtee kasvattamaan sillä tavalla, että tulee joku yhteistyökuvio kumppanuuskuvio. Mm, mm. meilläkin on sijoitusyhtiö jossa mä oon osakkaana niin sitten kun sijoitusyhtiö ostaa niitä vaikka kokonaisen kerrostalon niin jos mä omistan siitä sijoitusyhtiöstä osuuden niin mitäs mä siitä sitten lasken että eihän mä voi sanoa että ne mun asunnot että niissä olevat ovimäärät niin ne on kaikki mun asuntoja ja No se kuulostaisikin hyvältä. Kuulostaisi varmaan hyvältä, kuule satoja. Niin, eli sitten mä oon sit jossain kohtaa, kun mä lähdin miettimään sitä, että mikä, paljon kysytään sitä, että eikö mikään riitä ja eikö mikään määrä asuntoja ole tarpeeksi ja eikö niitä nyt kannattaisi alkaa maksaa velattomaksi. Ja lopputuloksena mulle sitten tuli sellaisen pohdinnan pohjalta, että kun saa sille vuokrakotia etsivälle kertoo, että tästä meillä alkaa hyvä, toivottavasti hyvä vuokrasuhde, että hmm. saat tämän haluamassa asunnon niin kuin sitä iloa, iloa, että jos on just remontoinut ja täysin uusinut jonkun asunnon ja se vuokralainen ei voi käsittää, että hän on saanut sellaisen pakasta vedetyn asunnon itselleen vuokrakodiksi, niin se ilo on niin mahtavaa, että ajattelin, että tämä on niin kivaa hommaa, että näitä, tämä on sitä kivempaa, mitä enemmän näitä on. Hmm. Kyllä mä sitten otin sellaisen ikään kuin tavoitteen sitten lopulta, että mä olisin, tai vision, että mä olisin 2025 mukana vuokraamassa tuhatta hyvän asukaskokemuksen vuokrakotia. Mm. Tänä päivänä mä oon edelleen hyvin kaukana siitä tavoitteesta, mutta se on kuitenkin sellainen tavoite, että mä tiedän varmuudella, että mä en siihen tuu pääsemään ostelemalla yksittäisiä asuntoja eri taloyhtiöistä eri paikkakunnilta, että sen vision saavuttaminen on tärkeämpää kuin sen, että sen saavuttaa siinä vuosi ajankohtana, mihin mä sen vision on määrittänyt. Että se on vaan sellaista matkaa, matkaa, että mitä enemmän niitä vuokrakoteja pystyy tarjoamaan, niin sitä enemmän on sitten pystynyt tekemään asukkaita onnelliseksi. Se on hyvä olla tavoitteita, mitä kohti mennään muutenkin. Hei, mitä muuten, vähän toista. Ehkä voidaan miettiä yleisemminkin niin kuin asuntosijoittamisen, ehkä markkinoita, niin onko edelleen niin kuin yksiöt, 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 eli kuupakamaa. vai onko, onko niin kuin isommat asunnot sellaisia, jotka kerää enemmän huomiota, ja toki, toki tässä, että miten valitaan sitä, jos miettii, että, että minkälainen sijoituskohde on hyvä sijoituskohde omalla tavalla, niin toki siinäkin on varmaan niin kuin just ehkä tällaisia kasvukeskuksia ja lähellä palveluita ja tällaisia juttuja, mitä voi nostaa esiin, mutta mitä tästä ehkä nostaisit? Jos haluaa olla mukana siinä osta ja pidä, suorassa ostaja pidä asuntosijoittamisessa, mutta on esimerkiksi palkkatöissä tai muuten haluaa, että se vuokrattavuus on hyvä sille asunnolle, niin sellaisen yksiön ostaminen sellaiselta sijainnilta, jossa on joku sellainen vuokralaissegmentti, joka hyvin suurella todennäköisyydellä tulee sen asunnon vuokraamaan, niin se on tietysti hyvä lähtökohta. Hmm. Tietysti kaikki aina ensimmäisenä nostaa nämä opiskelijoille soveltuvat kampuksen lähellä, kampuksesta kävelyetäisyydellä olevat yksiöt. Siitä on ihan hyvä aloittaa. Todennäköisyys, että tulisi suuria katastrofeja pitkällä aikajänteellä on aika pieni. Hmm. Eli se vuokrattavuus tulee olemaan hyvä niin pitkään, kun siinä se yliopiston kampus säilyy, todennäköisesti. Mutta kaikki muut tietää tämän saman asian ja kaikki muut hmm. ajattelee samalla tavalla. Eli se on myös sitten se kaikista kilpailuin. Kyllä. Segmentti, kaikki on kuullut, että kun niitä neljöitä on vähän, niin. Silloin nämä erilaiset saneeraukset ja hoitovastikkeet ja kustannukset, kun niitä neljöiden mukaan kohdistetaan, niin niitä kohdistuu aina sille pienelle yksiölle paljon vähemmän kuin sille isolle kolmiolle. Et sieltä tulee myöskin sitten se peruskannattavuusajattelu, että mikä, mikä johtaa valtavirran näihin hyvien sijaintien, kasvukeskuskaupunkien pieniin asuntoihin. Jossain kohtaa sitten, kun alkaa sitä, toimintaansa kasvattamaan ja erityisesti jos se päätulonlähde tulee sieltä asuntojen ja vuokraustoiminnan parissa toimimisesta, niin sitten rupeaa katsomaan sitä laskukonetta ja mm -hmm. miettimään sitä vähän laajemmin, että siinä segmentissä, missä massat operoi, niin siinä segmentissä on kilpailu kaikista kovinta, että mitkä olisi sellaisia paikkoja, josta voisi löytyä sellaista rauhallisempaa tilaa, että Voisi ostaa sijoitusasuntoja niin, että siinä ei olisi kiire, ehtisi analysoimaan, tutustumaan, katsomaan, tekemään tarjousta, neuvottelemaan ja sitten lopulta sopimaan kaupat ilman, että siinä on aina joku toinen, joka on jo tunnissa tarjonnut sen pyyntihinnan ja joku toinen, joka on tarjonnut ylipyyntihinnan. Hmm. Sieltä sitten yksi polku johtaa sellaisiin asuntokokoihin ja asuntotyyppeihin, jotka ei ole niin tämän valtavirta-ajattelun tai tällaisen ehkä helpoimman ajattelun polulla, että lähtee sitten katsomaan, että mikä tämä asukassegmentti, asiakassegmentti voisi olla, joka haluaisi asua hmm. tilavissa kaksioissa, joissa keittiön saa neljälle, neljälle hengelle ruokapöydän ja onko tällaisille kolmioille kysyntää ja sija sijainneella, että kaikki koiranomistajat ei suinkaan halua pariskuntana kahdella autolla niin siihen yliopiston kulmalla olevaan yksiöön. mutta hekin haluaisi asua kauniissa heidän tarpeisiinsa soveltuvassa hyvän asukaskokemuksen vuokrakodissa. Niin sieltä löytyy sitten niitä segmenttejä, joita erilaiset kaksiot ja erilaiset kolmiot kiinnostaa. Ja laskimella se sitten lopulta selviää, että kun sen ostohinnan asettaa kohdalleen, niin sieltä se yhtälö alkaa rakentumaan. Ja pitää hyväksyä, että vuokralaisten vaihtuessa voi olla yksi tyhjä kuukausi tai puolikas tyhjää siinä välissä. Sitten pitää, voi myös ymmärtää, että niitä vuokralaisia vaihtuu paljon harvemmin kuin näissä pienissä yksiöissä. Totta, kyllä. Voitaisiko tässä puhua sitten riskeistä omalla tavalla? Eli, eli niin kuin riski ehkä kasvaa omalla tavalla, jos on enemmän neliöitä, Ja sitten jos sä vähän yleisemminkin haluat puhua niin kun yleisesti näistä asuntosijoittamisen riskeistä. Jos lähtee sieltä aloittelevan asuntosijoittajan kautta katsomaan niitä riskejä, niin tietysti se taloudelliset realiteetit, että jos pistää ihan kaikki peliin ja just mm. siinä heti osuu sitten joku ongelma, vuokralainen tai taloyhtiössä joku yllättävä viemärinrikko tai joku sellainen, että niitä kustannuksia tulee, niin siinä on tietysti sellainen taloudellinen riski, mutta jos lähdetään siitä, että periaatteessa siellä on vähän puskureita ja on vähän muita tulovirtoja, niin siinä ihan alussa se riski liittyy siihen vuokralaispalintaan. Hmm. Monet ajattelee, tai ei monet, mutta varm näkee jatkuvasti sellaisia, että ollaan vähän niin kuin lähdetty siitä, että tämä asuntosijoittaminen olisi sellainen Lähes riskitön tai matalan hmm. riskin tuottava omaisuuslaji, jossa kaikki vuokralaiset on sellaisia, että niiden tulisi ikään kuin arvostaa sitä, että joku heille tarjoaa omistamansa asunnon vuokrakodeksi. Ja sitten unohdetaan, että siellä on se 0,x prosenttia sellaisia ihmisiä, jotka naamioituu vuokralaisiksi ja sitten ne tulee huijaamaan sellaisia, jotka he huomaavat, että Tuossa on potentiaalinen aloittelija, joka hmm. ei ole ihan vielä sisäistänyt, että missä järjestyksessä luottotietoja tarkistetaan ja kuinka tärkeää se maksukyvyn selvittäminen onkaan. Ja että pitääkö ne avaimet, voiko ne avaimet antaa ennen kuin se vakuus ihan varmasti ensi viikon alussa tulee. Ja hmm. että se riski on sellainen, että voi tulla niin kuin kun lähtee liikenteeseen hyvän tekeväisyys oletuksella, niin sitten kohdalle osuu se huijari. Niin siinä voi tulla monella sitten se ensimmäinen riski. Kiinnostaako sinua uudissa asunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Akavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi kautta avainasiakas. Toinen riski on sitten se, että suomalaiset on kyllä periaatteessa tällaista, tai iso osa suomalaisista on periaatteessa tällaista riskiä välttävää kansaa, mm -hmm, kyllä. mutta jotenkin, jotenkin meille on tullut sellainen ilmiö, että nämä asuntolainat, niin niissä se käytetty korkokanta on tämä muuttuva korko. Kun se on kymmenen vuotta laskenut kohti nollaa ja sitten lehdessä lukee, että korot pysyy alhaalla vielä varmuudella ensi vuodenkin puolelle. Sitten monella asuntosijoittajalla tulee sellainen peliajattelu tai sellainen kannattavuusajattelu, että tämä asuntosijoittamisen kannattavuus, niin siinä oleellinen on se, että mä sen kannattavuuden täältä matalasta muuttuvasta korosta. Hmm. Sitten kun ollaan ostaja ja pidä asuntosijoittamisessa ja aikajänne on joku neljännes vuosisata, niin tämä porukka, joka kertoo vuodesta toiseen, että korot pysyy matalalla, niin se on sama porukka, joka on kertonut vuodesta toiseen, että keskuspankkeilla on 2 prosentin inflaatiotavoite ja viimeisen kymmenen vuoden aikana se ei ole toteutunut. Hmm. Unohdetaan se, että on niin todella moniulotteisia asioita, joita vielä kukaan ei viisi vuotta sitten pystynyt näkemään, eikä kaksi vuotta sitten pystynyt näkemään, millä tasolla keskuspankkien taseet tänä päivänä olisi. Eli finanssikriisin aikana ja sen jälkeen tehdyt elvytyspäätökset, niin ne näyttää kaikki pikkuriikki siltä verrattuna niihin päätöksiin, mitä nyt on tehty. Että maltettaisiin nähdä se kiinteä korko tai korkoputki tai korkokatto sellaisena vakuutuksena. Että ei me sijoittajina tai autoilijoina tai matkailijoina ajatella, että kun ei se asunto ole koskaan palannut, ni, niin, eikä auto ole koskaan palannut, niin turhan niitä palovakuutuksia ottaa. Vaan kyllä aina otetaan se autovakuutus ja se kotivakuutus ja vakuuttamaan, suojaamaan sellaisilta riskeiltä, jotka mahdollisesti näyttää siltä, että ne ei toteudu mutta ne vakuutukset on siellä, jos sitten kuitenkin sattuisi joku mm, kerrastalo mm. syttymään palamaan tai salama iskemään tai tapahtumaan niille koroille sitten jotain sellaista, mitä kukaan ei nyt osannut tänä päivänä ennustaa, että kolmen vuoden päästä voisi markkinoilla tapahtua. Niitä korkoriskilta suojautuminen, niin se on ehkä semmoinen, että ne vakuutusmaksut tänä päivänä, eli siihen korko kiinteään korkoon sitoutuminen, suojaaminen, pitkäksi ajaksi, niin se vakuutusmaksu on niin halpa, että sellainen kannattaisi omistusasunnoin ja asuntosijoittajan niin tämmöisiä vakuutuksia ottaa. Hmm. Kun aletaan kasvattaa sitä toimintaa, niin sitten riskit menee vähän eri, ta eri tasolle, eli sitten pitää ruveta vähän niin kuin miettimään sitä, että monesti annetaan oppeja, että kaikki samaan koriin ja sitten vahditaan sitä koria ja unohdetaan, että nämä maailmankuulut sijoittaja viisaat, niin heille tällainen keskittäminen tarkoittaa sitä, että se hajautus on suuruusluokkaa 20 tai 30 prosenttia ja sitten se yksi kori, mitä vahditaan, niin se on se 70 prosenttia. Mm, mm. Että ihan kaikkea pistä peliin, varsinkaan sitten jos on puolisoa ja lapsia, niin ettei se oma koti ole täysin pelissä siinä asuntosijoittamisen tulevaisuuden arvonnousuilla pelatessa, että Alkaisi sitten vähän niin kuin miettimään sillä tavalla riskiä, että tämä asuntosijoittaminen, niin kuin mä sanoin, että se on sellainen oikein toteutettuna kärsivälliselle suhteellisen varma tapa vaurastua, kunhan aina tekee sen homman sillä tavalla, että miettii, että kaikki katastrofit, jos tapahtuu samaan aikaan, niin vielä pysyy pääveden pinnalla, että silloinkaan ei mene nuri. Sitten on valmiina kasvattamaan sitä aggressiivisesti, sitä salkkuansa, kun kaikki muut on, kaikki muut on tai iso osa on pulassa ja niiden on mm -mm. pakko myydä pohjalla. Ja sitten muuten matkan varrella niin kasvattaa sitä toimintaa sillä tavalla, tasaisesti, eikä ajattele tätä asuntosijoittamista mit minään sellaisena venture capital tai kasvu-osake, teknologia-osake tarinana, jossa saadaan äkkiä kymmeniä prosentteja varallisuutta lisää vaan se tulee kyllä sieltä, mutta se pitää aloittaa rauhallisesti ja rakentaa sellaiselle varmalle pohjalle. Joo, tämä korona -aika on varmaan kyllä osoittanut kaikille, että hei, että jos mietitään, että tätä ei tule ikinä tapahtumaan, niin voi olla kyllä, että se tapahtuu. <laughs> IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta if.fi kautta vuokranantaja. Mitä kun puhutaan vähän tästä riskeistä, niin mikä sun isoin moka on? Sä oot tosi pitkään sijoittanut, mutta jotenkin jos mietitään ehkä asuntosijoittamisen kannalta, niin mikä tällainen ehkä sun virhe, mitä ehkä nyt tekisit toisin tai mistä olet eniten oppinut? Se liittyy tähän vuokralaisvalintaan ja mm -hmm. puhuttiin tuossa alussa näistä tavoitteista ja mulla on ollut monta vuotta yhtenä tavoitteena tällainen vuokrausaste siinä alkuvaiheessa niin mulla onnistui. Ajattelin, että kun oikein tosissaan panostaa ja tehokkaasti tekee, niin sen vuokrausasteen pystyy pitämään vuodesta toiseen sadassa prosentissa. Ja se on hyvä suoritus ja se on hyvä tavoite. Kun sellaisen tavoitteen oli itselleen asettanut, niin sitten vähän tuli vauhtisokeutta ja tuli siinä tehtyä sitten sen tavoitteen pitämiseksi, saavuttamiseksi, niin tuli tehtyä sellainen vuokralaisvalintapäätös, että jälkiviisaana olisi pitänyt nähdä, että siinä oli vähän liikaa niitä varoitusmerkkejä ja tuli sitten tehtyä sellainen huonompi vuokralaisvalinta, josta sitten seuras vuoden päästä alkoi tulla niitä ongelmia tietoon. Niin mm. Siinä opin sen, että mun vuokraosastetavoite on siitä eteenpäin ollut sitten sellaista 98,5, minkä mä oon pystynyt kyllä saavuttamaan, mutta siihen nimenomaan kuuluu sellainen prioriteetti tai sellainen tärkeysjärjestys, että se on tavoite, että sitä siihen ei pyritä vuokralaisvalintakriteereistä tinkimällä, vaan pidetään se asunto sitten vaikka kuukausi tyhjänä, jos ei siihen löydy sellaista vuokralaiskandidaattia, joka Omiin kriteereihin ja omaan vuokralaisvalintaprosessiin ja kokemukseen perustuen niin tuntui sellaiselta, että tässä olisi sellainen vuokralaiskandidaatti, joka olisi hyvä, niin jos ei sellaista löydy, niin sitten saa se mm -mm. vuokraosasten laskea sen sadan, sadan prosentin alapuolelle. Eli siinä tuli sitten menetettyä muutaman kuukauden vuokratulot ja opiskeltua, miten käreiden oikeudessa vuokrasopimus puretaan ja hätöön asti. En joutunut vaan käteistä avaimista tekniikalla, niin sain sitten suhteellisen nopeasti sen asunnon hallintaani sen jälkeen, kun vuokralainen ei siellä enää asunut ja sopimus oli purettu. ja Siitä sitten roskalava pihalle ja kottikärryt ja lapiohommat käyntiin, kun mulla oli siellä sitten hamsteri. Hamsteri tullut vuokralaiseksi, eli asunto meni ihan täyteen, täyteen remonttiin, että Betonille vedettiin lattiat ja rouhittiin, että saatiin kissan pissat sieltä rouhittua ja sitten pintavalot uudestaan, että ne kapseloitu sinne johonkin ontelolaatan syövereihin ne, ne hajut ja siitä lähdettiin sitten remontoimaan uudestaan. Et se on ehkä sellainen isoin konkreettinen mm. käytännön oppi. Kallis oppikurssi, mutta erittäin, erittäin opettavainen oppikurssi, että siitä tuli hyvät motivaattorit vuosikausiksi vuok oman vuokrausvalintaprosessin kehittämiseksi ja tehostamiseksi. Hmm. Voisiko tuossa sitten, jos miettii aloittelevaa sijoittajaa tai siis asuntosijoittajaa, niin välttää tota, vähän tuota riskiä sillä, että sen ulkoistaa sen itse valintaprosessin? Se on yksi tapa, se on yksi vaihtoehtoinen tapa toimia, eli tosiaan niin päin, että sen sijaan, että haastattelee niitä vuokralaiskandidaatteja, niin haastattelee niitä vuokravälittäjäkandidaatteja ja niistä valitsee sen, jolla on hyvät referenssit. Semmoinen, jolla on hyvät referenssit ja jota muut asuntosijoittajat, vuokranantajat suosittelee. Niin jos ajattelee, että haluaa ehkä jonain päivänä sitten kuitenkin itse toimia vuokranantajana tai ottaa sitä mm -hmm. vuokrausprosessia itselleen, niin niitä toimeksiantoja voi sitten kysyä, että saisinko olla tässä niin kuin mukana, että Vähän oppisin ja näkisin, että miten sitä tehdään. Ja... Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että pistää vähän sitä niin kuin alkuvaiheen valintakriteeristöä liian tiukalle tai liian huolellisesti. Eli tarkastelee hyvin tarkkaan sellaisia, että mistä se vuokralaisen maksukyky tulee ja tarkistaa ne tiedot, että tuleeko se maksukyky varmasti sieltä. Ja sitten vähän selvittää, että onko jotain aikaisempaa referenssiä siitä, että miten on siitä omasta kodistaan huolta pitänyt tai omasta huoneestaan pitänyt huolta, että joskus aina naureskellu, että nämä TikTokit tai Instagramit on hyviä, että kun mitä enemmän siellä on siitä oman eteisen peilistä tai oman huoneen peilistä otettuja niitä valokuvia, niin sieltä pystyy katsomaan, että jah, toi on varmasti sen huone, kun siellä on sata kuvaa samoilla huonekalulla ja aina on huone siistinä, niin kyllä siinä sitten voi olla aika varma, että Tuossa on nyt kyllä sitten sellainen vuokralainen, joka pitää siitä muunkin sijoitusasunnosta omasta vuokrakodistaan hyvää huolta. Ainakin kuvia varten. Ja niin, just se kuvien määrä, että jos se aina on siisti, niin kyllä sit sitä tietää, että, kun, että sitä siivotaan säännöllisesti. Kyllä. Sijoitusasunnot.comin sähköpostilistan kautta saat myös ladattua laskurit, asiakirjapohjat ja muita asuntosijoittamisen työkaluja käyttöösi maksutta sekä saat uudet työkalut ja blogikirjoitukset automaattisesti. Liity sähköpostilistalle osoitteessa sijoitusasunnot.com. Hei, tota, sypätään hypätään tuohon? Puhuit vähän noista uudiskohteista, niin haluaisitko vähän avata sitä omalla tavalla, että miten onko niinku uudiskohteet, minkälainen sijoituskohde, ja poikkeako se sitten jollain tapaa just näistä ehkä muista? Tällainen perinteinen asuntosijoittamisen ajattelu lähtee sieltä, että sen vuokraustoiminnan tuottojen kautta pystyttäisiin perustelemaan se asuntosijoitus. Mm. Osakesijoittajat, jotka on ollut pitkään mukana, niin tuntee jo tällaisen this time it's different. Tällä kertaa kaikki on toisin, jota on aina silloin tällöin kuultu, että kun internetkupla tuli silloin vuosituhannen vaihteessa, niin silloin Erityisesti alettiin uskomaan, että jotkut asiat on pysyvästi eri tavalla kuin ne on koskaan ennen ollut. Ja tällä hetkellä ollaan vähän sellaisessa tilanteessa, että kun katsoo näitä asuntojen hintatilastokehityksiä ja asuntojen vuokrakehitystilastoja, niin siellä näkyy sellainen trendi, että näiden asuntojen hinnat on nousseet ja varsinkin nyt sitten viimeisen parin vuoden aikana on nousseet. Reilusti ja viimeisen parin vuoden aikana niin tämä vuokrakehitys on hidastunut ja jollain paikkakunnilla jopa sillä tavalla, että uusien sopimuksien vuokrat laskee. Tämä asuntosijoittajien peruslaskentakaava vuokra tuotta niin sehän alkaa tällaisessa tilanteessa näyttämään siltä, että sitä sijoitusasunnon hankintaa on yhä vaikeampi perustella sillä, että ne vuokrat tois sellaista tuottoa, että se asuntosijoittaminen näyttäisi perinteisesti ajateltuna järkevältä. Nyt sitten tämä, mistä aloitettiin, niin mä olen alkanut vähän puhua sellaista jako, että puhuttaisiin, Suomessa on perinteisesti ajateltu, että säästetään omistusasuntoon, niin alettaisiin vähän sieltä kautta tulemaan ja puhumaan tällaista sijoitusasuntosäästämisestä. Ja vähän eriytettäisiin sitä tästä asuntosijoittamisesta. Mm. Tämä sijoitusasuntosäästäminen olisi enemmän sitä omistusasuntoon säästämisen tyyppistä ajattelua. Eli sen sijaan, että asutaan asunnossa itse, niin vuokrataan sitä. Ja tavoite on siellä jossain 15-20 vuoden päässä velattomassa tai lähes velattomaksi säästetyssä asunnossa, josta alkaisi sitten tulee sitä lisätuloa sitä kautta, että siihen, siihen hankkimiseen säästetty vieraspääoma, niin hankkimiseen käytetty vieraspääoma on säästetty ja maksettu sieltä pois, niin sitten alkaa vuokra miinus hoitovastikkeet niin tuomaan jo sellaista mukavaa lisätuloa siihen pankkitilille. Tätä uudiskohteisiin sijoittamista on Suomessa lähdetty vähän ehkä liian raivokkaasti tekemään siltä pohjalta, että kun siinä on tämä uudiskohteen RS-lainan eli taloyhtiölainan verosuunnitteluhyöty, eli että tämän taloyhtiön, taloyhtiölainan maksusuoritukset, jos on korko ja lyhennys, niin se on kokonaisuudessaan saanut vähentää vuokratulosta. Tämä on ehkä innostanut vähän liikaa näihin uudiskohteisiin sijoittamista ja nyt sitten kun hallituksen suunnitelmien ja selvitysten myötä on tullut mahdollisuus, että tällainen verosuunnittelu mahdollisuus siitä poistuu ja siirtyy sinne myyntihetkeen, niin monet joutuu sitten uudestaan tarkistelemaan joko etukäteen laskemaan sitä tai sitten huomaa konkreettisesti käytännössä, kun siihen tuleekin se 30 prosentin verorasite siihen kuukausittaiseen kassavirtaan päälle, mitä tähän asti ei ole ollut, niin huomaa, että se Asuntosijoitustoiminnan kasvattaminen ei olekaan niin helppoa, jos jokainen uusi sijoitusasunto vie 100-200 euroa kuukaudessa tililtä. Hmm. Jos haluaa uudiskohteisiin ostaa, on vielä aloittelija eikä ole sellaisia verkostoja, taitoja, suhteita, keinoja, että pääsisi niitä ostamaan jollain tavalla alle markkinahinnan, niin silloin uudiskohteet tuo sillä tavalla helppoutta, että Niissä on kaikki pinnat uusia, ei tarvitse miettiä 10 mm. vuoteen, että mitä pintaremontteja siellä tekisi. Tai jos joutuu miettimään, niin se on sitten, että maalataan se vaalea seinäpinta uudestaan vaaleeksi seinäpinnaksi vanhan päälle. Taloyhtiöremontteja, ei tarvi isoja taloyhtiöremontteja, kattoo julkisivua, vesijohtoja, viemäreitä, sähkölinjoja 30 vuoteen miettiä. Eli ne on sillä tavalla tällaiseen säästämiseen niin hyvin helppoja kohteita. Että jos on mm. säästänyt osakkeisiin ja rahastoihin, niin tämä sijoitusasunto olisi sitten erilainen vaihtoehtoinen hajautuskohde tässä pitkäjänteisessä säästämisessä. Mm. Ja siitä on tällä tavalla toimiessa, niin voi sitten myöskin miettiä sitä, että onko siinä mahdollisesti, mitkä on sellaisia tekijöitä, että Tekee siitä asunnosta helposti vuokrattavan, niin se on tietysti taas se sijainti, mutta sitten toinen, että jos haluaa jonain päivänä myydä, niin miettii myös, että onko tässä sellainen sijainti, onko tässä sellainen asunto, onko tässä sellainen pohjapiirus, onko tässä talossa sellainen huonejako, että tässä voisi omistusasutilla olla kiinnostusta jonain päivänä ostaa tämä asunto omaksi omistusasunnokseen. Mm. Niin sekin voisi olla tällainen vaihtoehtoinen pohdintatapa kun miettii, että ostanko uudiskohdeasunnon, kun en saa oikein enää sitä vuokratuotta laskelmaa näyttämään hyvältä, niin lähteekin sitten miettimään, että onko tämä tällainen sijoitusasunto säästämiskohde tämä uudiskohdeasunto. Pidemmälle asuntosijoittamisessa edenneet, joilla on erilaisia asuntoja, kokonaisuuksia salkussa, niin sitten, jos siellä on paljon vaikka kassavirta positiivisia, halvalla ostettuja tai edullisen alle markkinahinnan ostettuja, remontoituja, kassavirtaa tuottavia. Sitten uudiskohde, uudiskohde, asuntoja mahtuu sinne salkkuun hyvin tasapainottamaan. Eikä tarvi ajatella, että tässä on nyt sitten jokaisen asunnon pitää tuottaa se sama 7 prosenttia vuokratuottoa tai 150 euroa kassavirtaa, vaan, vaan se uudiskohdeasunto voi siellä olla sitten sitä asuntosijoitussalkkua hajauttava iän puolesta, sijainnin puolesta. Mm. Uudiskohteissa on sitten se sama riski, joka pitää miettiä, että kun on, puhuttiin tästä palovakuutuksesta ja korkovakuutuksesta, niin siellä tulee mukana sitä muuttuvaa korkosta taloyhtiölainaa, jossa on kyllä yrityslainaa, normaali yrityslainaa verrattuna pitkä maksuaika. Siis jos tällainen systeemiriski tulee, että ei vaan se yksi taloyhtiö, vaan kaikki asuntomarkkinoilla toimivat ajautuu jonkun systeemikriisin kautta seurauksena samanaikaisesti vaikeuksiin, niin se on sitten kuitenkin yrityslaina se taloyhtiölaina. Mm. Kun ollaan varovaista kansaa, niin sitten sitä omaa, oman taloyhtiön, uudiskohdet, taloyhtiön hallitusta ja yhtiökokousta kesku, keskustelemalla, että pitäisikö meidän kuitenkin vähän korkosuojata tätä meidän muuttuvaa korkosta taloyhtiölainaa vakuutusmielessä tänä päivänä vielä todella, todella vähän taloyhtiölainoja on korkosuojattu. Hmm. Tämä on kiinnostava. Mulla on tässä vielä parit kysymykset. Ää, ennen kuin mennään tuohon, haluan kuulla tuosta sun kirjasta, uudesta kirjasta, niin vähän tuosta kyselen just tuosta lumipalloefektistä, tai mitä se oikeastaan se kirjankin nimi tarkoittaa, niin onko sijoittamisessa yleisesti tällaisia termejä, jos miettii niin kuin aloittelevaa sijoittajaa, miten paljon, ja sitten ehkä sellaista, että miten paljon kannattaa opiskella asuntosijoittamista ennen kuin aloittaa? Olipas paha kysymys. Mä en ole tuollaisia terminologia asioita kokonaisvaltaisesti miettinyt, mutta voisan sitä rinnastaa jonkinmoiseen Samasta asiasta ei ihan yksi yhteen ole kysymys, mutta monelle osakesijoittajalle tai ylipäätään tällaiselle pitkäaikaiselle sijoittajalle niin tämä korkoa, korko, korkoa korolle efekti on sellainen tuttu asia tai ainakin termi, jonka on varmasti kuuluu. Tämä lumipalloefekti on enemmänkin tullut sieltä lapsena käydyistä lumipalloleikeistä, mm. että kun suojakelillä sen pienen pallon huolellisesti siinä käsissään pyörittää ja sitten sitä lähtee siinä hangessa märässä lumessa pyörittämään, niin kunhan sitä ei päästä liian jyrkkään alamäkeen karkaamaan käsistään, niin siinä se kasvaa yllättäen vähän niin kuin ei lineaarisesti, vaan sillä mm. eksponentiaalisesti tai logaritmiasteikolla, että Tämä on sitä asuntosijoittamisen filosofiaa, mitä tuossa alussa kuvasin, että kun lähtee rakentamaan sitä perustaa. Mm. Toinen symboliikka, että kaikki nämä kerrostalot ja asurakennukset, missä näitä vuokrakoteja tarjotaan, niin kaikki lähtee siitä, että kaivetaan ensin kuoppaa sinne alaspäin ja rakennetaan nämä perustukset. Ja sitten kun se työ on tehty, niin sitten vasta lähtee jotain näkymään nousemaan siihen maan pinnan yläpuolelle. että Tätä asuntosijoittamisesta sellaisellakin symboliikalla voi ajatella. Mm. Tässä puhutaan sen verran isoista pääomista, että jos tätä suoraa osta ja pidä asuntosijoittamista lähtee harjoittamaan, niin ehdottomasti kannattaisi siinä alkuvaiheessa käyttää aikaa siihen, että opiskelee niitä asioita kuusi tuntia opiskelua on liian vähän ja kuusi vuotta on aivan liian pitkä aika. <hys> Et joku sellainen omaan opiskelutahtiin sopiva aikajakso, että lukee Turse ja Oravan kirjan ja lukee Kaaron ensimmäisen kirjan ja niitä vetää yhteen, että oppii nämä perusterminologiat ja oppii ymmärtämään, että mitkä kaikki prosessivaiheet tähän osta ja pidä asuntosijoittamiseen kuuluu ja saa sellaisen kokonaisvaltaisen hyvän kuvan ja sitten lähtee harjoittelemaan vähän tarjousten tekoa ja asuntonäytöillä käymään ja tekemään annetaan vuokralle vahteja ja hakuvahteja mm. ja seuraamaan sitä omaa paikallista postinumeroa aluetta tai kahta kolmea ja jossain kohtaa sitten kun alkaa tuntumaan siltä, että nyt tällainen kuivaharjoittelu rupeaa tympimään tai sitä on jo tehty niin paljon, että ei enää pelota niin sitten alkaa lähettää niitä tarjouksia ja Tekemään niitä tarjouksia ja silloin on jo pankissa käyty juttelemassa ja saatu se lainalupaus. Mm, mm. Osakesijoittamisessa mulla on ollut sellainen taktiikka, että jos mä jostain kiinnostun ja lähden jotain uutta toimialaa tai tuotetta siihen tutustumaan, niin mä saatan ostaa niin kuin pienellä rahasummalla, joka heti aktivoi mut niin kuin seuraamaan, että mitä tää pieni panos tässä nyt kehittyy, että nouseeko se 10 prosenttia tai laskeeko se 10 prosenttia. Sillä tavalla mä oon osakesijoittamisessa edennyt, että mä ostan jotain ihan pienen määrän ja sitten mä alan opiskelemaan toimialaa tai yritystä, yrityksen johtoa, kilpailijoita. Mutta asuntosijoittamisessa se sijoitusasunnon oma rahoitusosuus ja velaton hinta, niin ne on sen verran isoja, että Kyllä. ihan harrastuspohjalta en suosittele lähtemään liikkeelle. Että mm pitäisi ensin, Jos ei jaksa sitä opiskelua tehdä yhtään, niin ei sit välttämättä jaksa tehdä sitä käytännön työtäkään, mm, mm, kun mm. siinä on kuitenkin sitä yhtiökokousta ja asunnon remonttia ja kodinkoneen uusimista ja vuokralaisvalintaa ja valokuvausta ja ilmoittelua ja erilaisia vaiheita siinä toiminnassa. Niin Kyllä. Pitäisi jaksaa alussa vähän opiskella ja sitten lähteä kokeilemaan käytännön kautta mukaan ja jatkaa opiskelua ja ajatella tällaista... Niin kuin Ikuisen opiskelijan filosofia, että koskaan, koskaan ei ole valmis ja tietäen, että kaikki muut siinä ympärillä, tai ei kaikki muut, mutta osa kilpailijoista kuitenkin opiskelee mm, mm, 40, 50, 60 vuotiaana ja asiat muuttuu, asiat kehittyy. Että siitä joku kymmenen vuotta, kun vielä kirjoiteltiin, että kun vaihtaa vetimet ja laittaa laminaatit, niin johan menee vuokralle. Eipä riitä enää. Joo. Saadaksesi tiedot PEAPin uudiskohteista ennen julkista ennakkomarkkinointia, liity avainasiakkaaksi peapkoti.fi kautta avainasiakas. Tähän nyt tämmöinen punainen lanka, ehkä tämä tiivistää aika hyvin nämä kaikki kysymykset, eli onko suomalainen hullu, kun maksaa vuokraa, eli suositteletko kaikille, että kannattaa aloittaa asuntasijoittaminen, ja onko olemassa aina sellaista hyvää aikaa aloittaa. Ensimmäinen kysymys oli, että kannattaako maksaa vuokraa. Ja tämä on mun mielestä sellainen asia, joka, jonka mä itse olen pitänyt elämäni aikana erillisenä päätöksenä. Eli asumismuodon valintapäätös on paljon laajempi päätös kuin sijoitusasunnon ostamispäätös. Mm -hmm. Asumismuodon valinta ei ole ensinnäkään sellainen, että se olisi välttämättä ollenkaan elinikäinen valintapäätös, vaan niitä päätöksiä saattaa tulla siinä oman elämänkaaren aikana useampiakin ja ne perustelut saattaa vaihtua. Ja esimerkiksi mulla ne on heittänyt täysihädän pyllyä tässä matkan varrella. Eli asumismuodon, asumismuodon valintapäätöksellä mä tarkoitan sitä, että tehdään niitä päätöksiä sillä tavalla, että ei pelkästään ajatella sitä asuntoa sijoituksena, ja sen mahdollista arvon nousua, joka saadaan siitä sitten, kun se myydään ja sillä myyntisummalla ostetaan sitten se seuraava asunto, joka on myöskin noussut siinä arvossaan, joka unohdetaan aina siinä voittojuhlinnassa jättää niin kuin ajattelematta, että se uusi asunto on sitten todennäköisesti, jos samalla alueella ostetaan isompaa, niin sekin on noussut siinä aikana, kun se oma pienempi ensiasunto on arvossaan noussut, niin tehdään sitä asumismuotovalintaa sillä tavalla, että listataan niitä erilaisia itselle, omalle parisuhteelle, omalle perheelle tärkeitä asioita ja yritetään sitä kautta sitten arvottaa niitä. Että esimerkkinä voi ottaa vaikka sen, että jos on se kolmio, kerrostalo kolmio, asuntosijoittaja on sen perässä ja sitten siinä on kaksi pientä lasta, Omaava pariskunta. Ja siitä asunnolta on 50 metrin kävelymatka Tarhaan ja 100 metrin päin metrin kävelymatka Alakouluun. Mm. Sen asuntosijoittajan laskimessa ei mitenkään pysty sitä arvottamaan, että sellä perheellä, kuinka paljon sillä perheellä säästyy aikaa ja vaivaa siitä, että ne lapset voi viedä aamulla Tarhaan ja sitten ne voi kävellä kouluun, kun ne on vähän iso. Mm. Sen sijaan, että se kolmio olisi kahden kilometrin päässä, jossa se perhe joutuisi sitten laskemaan bussilippujen ja tarha tarhavientireissujen ja kaikkien näiden kustannuksia. Ja sitten kun se perhe on ostamassa sitä asuntoa, niin jos ne laskee näitä kustannuksia, niin ne voi ihan hyvin tarjota siitä asunnosta summan, joka sitten asuntosijoittaja saattaa harhautua, että tämä olisi nyt hyvä sijoitus, kun tästä näin paljon maksataan, Mutta kun sitä asumismuotovalintaa sitä on ostamassa toinen, joka tekee asumismuotovalintaa, sillä voi olla ihan erilaiset tekijät. Samalla tavalla kuin on itse tekemässä sitä, että asunko vuokralla vai ostanko oman. Miettii sitten vähän sitä, että mitkä on ne todennäköisyydet, että tulisi vaikka se työkomennus tai mahdollisuus lähteä vaikka vuodeksi projektiin sinne johonkin Saksaan tai Englantiin, että miten sitten toimii, jos on se omistusasunto siellä jollain paikkakunnalla tai tulisi joku sellainen projektityö tai sellainen työ, että liikutaan ympäri Suomea, niin miten arvottaa sen, että siitä vuokra-asunnosta pääsee yhden kuukauden irtisanomisajalla eroon, kun taas se omistusasunto, niin jos siitä pitää päästä nopeasti eroon, niin ei voi mitenkään etukäteen nähdä, että se hetki, kun siitä pitää nopeasti päästä eroon, niin se on hyvä aika sitten myydä se asunto. Että asumismuodon valinta on paljon laajempi päätös kuin sijoituspäätös. Jos sitten päättää sijoittamisesta kiinnostunut päättää, niin kuin mä tein joskus 80-luvun lopulla, niin pitää kyllä sitten olla sitä kuria, että jos asuu siinä vuokralla ajatuksella, että nämä lainanhoitomenot lyhennyksineen miinus se vuokra, niin se raha pitää sitten sijoittaa Jollain tavalla taitavasti ja analyyttisesti sillä tavalla, että jos se vuokralla asuminen on pelkästään sijoituspäätös, niin se sijoitus ei toimi, jos niitä pääomia sitten pistää kaikenlaisiin elämyskokemus sijoituksiin, vaan että, kyllä, että sitten pitää tehdä töitä sen eteen, että tekee toivottavasti niillä pääomilla niin kuin fiksuja sijoituksia niin, että sitten mm. viiden vuoden päästä tai kymmenen vuoden päästä, kun on se perheen perustamisen aika ja pitäisi asettua aloilleen tai haluaisi asettua alueelle, aloilleen, niin siellä onkin sitten sitä varallisuutta pohjalla, jota tarvitaan, että saa sitten tehtyä sellaisen asumismuotovalinnan, joka sitten voi olla se omistusasunto, omakotitalo, rivitalo, jota ei niin helposti sitten enää vuokramarkkinoilta löydykään. Mm, mm, joo. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haatko tuottavia kohteita osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Mulla on varmaan tässä viimeinen kysymys, eli onko tärkein kysymys. Eli olette kirjoittaneet Marko Kaarton kanssa uuden kirjan, eikö niin, että kesäkuussa, eli tämä asuntasijoittamisen lumipalloefekti. Haluatko kertoa vähän tästä kirja kirjasta, tästä kirjaprokkiksesta, ja tosiaan ehkä avata vielä tuota, vähän kerroin tuosta lumipalloefektistä mitä se tarkoittaa? Ollaan Markon kanssa vuosien varrella vähän pidetty yhteyttä ja jotain asuntosijoittamisen koulutuksia käyty yhdessä ja todettu, että nämä meidän filosofiat ja lähestymistavat ja ajattelutavat asuntosijoittamiseen niin on hyvin, hyvin lähellä toisiaan tai yhteneväiset ja Marko sitten oli saanut ajatuksen siitä, että hän kirjoittaisi seuraavan asuntosijoituskirjan ja mutta ei halunnut lähteä sitä tekemään yksin ja oli jostain sitten keksinyt, että hänpäs kilauttaa Harrille ja mulla oli jo pidemmän ajan alkanut tuleen tästä mun ostan asuntoja blogista ja YouTube-videoista ja podcasteista niin kuin palautetta, että kun kiitos, kun sisältöä on niin paljon, mutta saisiko sitä jotenkin järjesteltyä jotenkin erilaisiin kokonaisuuksiin tai yksiin kansiin ja sitten kun se Markon soitto tuli, niin tuntui, että no tässähän se ratkaisu on. Että toki tarkoitti sitä, että luovuin siitä periaatteesta ensimmäistä kertaa, että kaikki sisältö on ikään kuin käyttäjälle maksutonta, mutta ajattelin, että kun sitä on niin paljon pyydetty ja siinä on kuitenkin sitten iso työ, niin siitä periaatteesta voi nyt luopua ja tehdä, tehdä sellaisen lopputuotteen, jossa kaikki on sitten jollain tavalla yksissä kansissa, jollain tavalla jotain punaista lankaa seuraaten järjestyksessä niin, että ne, jotka ei halua niitä juttuja yksitellen Markon vanhoista blogeista ja YouTube-videoista, joita kaikki ei enää löydykään, ja mun kaikista jutuista yksitellen koota ja itse rakentaa niistä palikoista kokonaisuutta, niin se sitten löytyisi kirjasta. Ja jos sanotaan, että asuntosijoittamista sijoitusasunto säästämisen kautta lähestyvä tai sitten asuntosijoittamisen alkutaipaleella oleva niin kuin sekä minä että Marko molemmat, niin lähdettiin sieltä vuokratuoton laskentakaavan kautta opiskelemaan ja oppimaan ja se huomio oli siinä viivan päällä olevassa luvussa eli vuokra miinus hoitovastike ja sitä kautta lähdettiin sitten laskemaan sitä Sopivaa vuokratuottoprosenttia prosenttia ja päätettiin, että onko tässä sellainen kohde, jota lähdetään tarjoamaan. Ja sitten jos tarjous meni läpi, niin sitten oltiin tyytyväisiä. Ja kirjassa lähdetään siitä, että siellä laskentakaavan alla olevan numeron siihen vaikuttaminen on monin verroin tärkeämpää, jos ja kun haluaa tätä toimintaansa ja kannattavuutansa kasvattaa. Eli pitäisi pystyä ostamaan niitä kohteita alle markkinahinnan tai niin kuin tässä Markon esimerkissä, mihin viittasin, niin jos ei ostettavaa millään löydy, niin rakennuttamaan itselleen oma sijoitusasunto tai sijoitusasuntoja käsittävä kohde. Ja toinen komponentti, mikä otettiin tässä johtoajatukseksi, on se, että kun, jos ja kun, niin kuin minä ja Markokaan kumpikaan ei oltu sellaisia, että on ollut, ollut tätä vapaata omaa pääomaa, ruhtinaalisesti käytössä, vaan hyvin rajallisella pääomalla on operoitu, niin pitää saada sitä pääoman kiertonopeutta kasvatettua. Jos ostaa, ajattele yksinkertaistaa sitä niin, että ajattelee, että ostaisi sitä sadan tonnin sijoitusasuntoa 70 prosentin velkavivulla, johon joutuu sen 30 000 säästämään, niin sitten lähteekin miettimään, että millä kaikilla keinoilla mä saan sen 30 000 siitä kohteesta irrotettua ilman, että mun täytyy taas uusi 30 000 itse säästää. Mitä kaikkea mä voin tehdä, että mä saan sen siitä irrotettua. Jos mä pystyn ostamaan sen vaikka 90 000 eurolla, niin sit mulla on siinä paperilla 10 tonni ja jossain kohtaa mä voin jälleen rahoittaa. Jos mä pystyn remontoimaan sen käyttämällä siihen remonttiin vaikka 10 tonni niin ja se arvo nousee 15 tonni, niin taas siellä on 5000 euroa itse tehtyä arvonnousua. Kun on ostanut se halvalla ja remontoinut sen hyvin, niin mä oon varmaan päässyt nostamaan sitä vuokratasoa sillä tavalla, että sieltä kassavirroistakin voi tulla 100-200 euroa kuukaudessa verojen jälkeen ja niitä uudelleen sijoittamalla. Eli hakemaan niitä kaikkia keinoja, miten saadaan se pääoma sieltä irrotettua jälleen kautta ja taas sijoitettua uudestaan. Ja kolmas on sitten tämä verosuunnittelu, eli ei vaan niin, että tehdään huolellisesti se veroilmoitus niin, että siellä on kaikki verottajan ohjeiden mahdollistamat verovähennykset, vaan lähdetään sitä ajattelumallia muokkaamaan sillä tavalla, että verottaja maksaa niistä esimerkiksi lisäarvoa tuovista taloyhtiöremonteista tai asuntoremonteista, niin verottaja maksaa niistä aina sen verovähennysosuuden, eli sen 30 prosenttia ja itselle jää se 70 prosenttia. Ja Näitä toteuttamalla ja niiden toteuttamista oppimalla pystyy sitten luomaan sitä lisäarvoa. Ja lisäarvon luomiseen liittyy vielä se, että siellä on sitten se verosuunnitteluhyöty, eli potkitaan sitä veron veronmaksupalloakin siinä eteenpäin niin, että sijoitetaan ne rahat aina uudestaan verotehokkaasti näihin omiin sijoitusasuntokohteisiin ja sitä kautta parannetaan kannattavuutta ja mahdollistetaan se, että saadaan niitä pääomia sieltä nopeammin irrotettua ja kiertämään. Ja jälleenrahoituksen kautta verovapaasti taas sijoitetaan ja näin saadaan sitten se pallo sieltä kasvamaan. Ja sitten jos käy oikein hyvin, niin tulee vielä sitten se kultakerros, mikä siinä kirjan kannessa on, niin kultakerros siihen lomipallon päälle, eli tulee tätä markkina-arvon nousua, jonka pystyy myös sitten jälleen rahoittamalla vapauttamaan niin että se pysyy edelleen siellä omassa osta ja pidä asutusalkussa veroja ei mene ja pääoman saa irti ja uudelleen sijoiteta. Tätä punaista lankaa on sitten siinä kirjassa käyty juurta jaksain lävitse tällaisen osta. Vuokraa, remontoi jälleen rahota toista ympyrän kautta. Mm -hmm. Jotkut puhuu tästä prr-strategiasta, joka on tämä amerikkalainen termi. Buy, Renovate, Rent, Refinance, Repeat ja meidän ei ollut tarkoitus luoda uutta suomalaista käsitettä, mutta ollaan se tässä kirjassa vielä sitten erikseen korostettu, että, että muistetaan, että meillä on tällainen verottajan laatima omituisuus, että se asunto pitää olla vuokraustoiminnan käytössä. Eli siellä pitää aidosti olla se ensimmäinen vuokralainen ennen kuin niitä remontin kustannuksia voi vuokratuloista verotuksessa vähentää. Niin sitä on sitten vielä erikseen painotettu. Ja puhutaan sen takia eri järjestyksessä, puhutaan osta vuokraa, remontoi jälleen raota toista. Ja niin tällaisen aktiivisen strategian kautta on sitten tätä lumipalloefektiä käyty tässä kirjassa perusteellisesti läpi. Ja jos nyt sitten vielä ajattelee sitä, että vanha kohde versus uudiskohde, niin tässä tuli esille näitä, että ostetaan alle markkinahinnan. Niin pitkään kuin näitä uudiskohte uudiskohteille riittää kysyntää, niin niiden ostaminen alle markkinahinnan, varsinkin reilusti alle markkinahinnan, niin se on hyvin vaikeaa. Eli siellä tällaisen alle markkinahintaisen uudiskohteen ostaminen, niin se ei ole helppoa, eikä välttämättä onnistu. Ja sitten kun tehdään arvonnousua sillä, fiksulla taloyhtiöremontilla tai fiksulla ja fiksulla asuntoremontilla, niin näitä mahdollisuuksia ei näissä uudiskohteissa ole. Eli tällaisen omilla toimilla asuntosijoitussalkun varallisuuden kasvattaminen, niin se toimii paremmin siellä hyvin hallinnoidun taloyhtiön huonokuntoisimmassa pommiasunnossa, jonka pääsee ostamaan reilusti alle markkinahinnan. Eli ollaan kaukana sieltä uudiskohdeasunnosta. Toki sitten näitä oppeja voi myöskin sinne uudiskohdeasuntopuolelle soveltaa soveltuvin osin, eli nämä verosuunnittelun elementit pätee samalla tavalla. Tämä alle markkinahinnan ostaminen pätee samalla tavalla. Pitää vaan hyväksyä se, että niitä nyt ainakaan tässä viime vuosina ei ole tällaisilla 20 prosentin alennuksilla niitä uudiskohteita hyviltä sijainnilta päässyt ostamaan, että ei aseta liian suuria odotuksia, mutta tältä osin joitain tämän lumipalloefektin elementeistä niin pystyy myös näissä uudiskohteissa hyvin verkostoitumalla omaa ostotoimintaansa kehittämällä, niin pystyy sieltä uudiskohteistakin sitten niitä, niitä tehostamishyötyjä löytämään. Hmm. Joo, kiinnostavaa. Tuota joo, hei, mulla oli tässä kaikki kysymykset. Ehdittiinkin tässä Tovi Jutella. Hyviä kysymyksiä. Kiitos. Kiitos paljon, että olit käyttänyt aikaa ja miettinyt noita kysymyksiä. Siellä oli muutama kysymys, mitä multa ei ole ennen, ennen tai ainakaan kovin usein kysytty. Että... No niin, se on aina hyvä. <laughs> se on aina hyvä, hyvä, jos on vähän jotain sullekin jotain uusia kysymyksiä. <laughs> kiitos tosi paljon sulle ajasta. Kiitos. Palaillaan pian.